No niin, nyt me ollaan mainittu tässä jonkin aikaa. Ja semmoinen juttu, mitä mä tajusin siinä yhdessä kohtaa, niin kun sieltä löytyi timantteja, niin mä oon silleen, että Slimon halusi timantteja, mutta niin mä ajattelin silleen, että se on vähän outoa, jos se niinku hyötyy sitä enemmän kuin mä tästä kaupasta. Niin mä päätin silleen, mä otan 20% kaikista timanteista, mitä tällä kaupalla tullaan saamaan. Tai siis tämmöisistä, jos niin joku pyytää mainot timantteja, niin sitten mä otan 20% siitä. Se sopii pränkkinä siitä, että se tuo sun saarelta nurmikon. Kostoo elää. No niin, mutta kumminkin, niin meidän pitäisi varmaan saada tänne se ruohikko. Se on alkanut menemään itse tuolla sitä tuossa kaupassa, mutella tosin Optifine, niin siis niin pystyn zoomaan tälleen, niin tuolla kaupassa tuossa, niin se myy sitä nurmikkoa, jota varmaan se ajattelee silti, että ostakaa tästä, tai ette muuten saa tätä. Mutta joo, niin mä otin 6 timanttia tästä, joten me saatiin yhteensä 11 timanttia. Ja se on aika hyvä. Nyt meillä ei ole mitään fortune-pikkiä, mutta otetaan nää tästä kumminkin meille. Ja eli saatiin semmonen. Ja meidän pitää varmaan mennä päivittää se kauppa, koska me halutaan sinne, että siellä lukee niin, että ei tule sellaisia väärinkäsityksiä. Ja sen jälkeen me voitaisiin alkaa tekemään asioita, koska me saatiin näitä. Mutta mä luulen, että toi voitaisiin nyt pistää talteen ensi kertaa varten, koska mä hoidan silloin nämä loput. Ja ne voidaan jättää pois, eikö nehän me tarvitaankin. Ja noita me ei tarvita, mutta mä käyn hoitaa ton nopeasti, niin katsotaan sitten taas, miten asiat. No niin, ja nyt hoidettiin toi homma, tonne vietiin, tai palautettiin, tai siis hoidettiin tämä, ja huomasin tässä, että tänne on tullut vähän uusia kauppoja. Tämä on ilmeisesti villakauppa, siellä ei kai ole vielä mitään. Sitten tuolla on tullut joku tuonne oranssi, ja tää oli ainakin uusi, mutta sen mä oonkin jo itse nähnyt. Eli mä pistin tänne vaan, että on jokaisesta timantinetsistä tehtävästä kaikista timanteista virotetaan 20%. Ja sitten tässä on asiakaspalaute. Pitäisi pistää, niin mä pistinkin Slinkonille tonne, kun mä vein ne tavarat, niin pistin siihen, että pistä jo asiakaspalautetta. Ja sitten täällä on ne, mitäs kauppa? Täällä on mainoksiakin, mitäs tässä kaupassa on? Tämä on kiva, että lasin näköinen tässä. Tai tämä opsissa. Tämä on ilmeisesti timanttikisu. Täällä onkin jo. Vau! Wow! Mä en tiennyt, että täällä on oikeasti niinku villaa. Tätä pitää muistaa. Siis, koska nyt meillä on timantteja 11 kappaletta, niin me voitais oikeasti niinku alkaa ostelemaan jotain tavaraa. Tämä on... Mä en ole niin tyhmä. Noniin, 32 kelpoa. Mitä se on? Siis oliko 20 vai 32? 32 kelpolakki, yksi timantti. Mun mielestä toi oli ennen 20, siis jos mut kysytään. Mutta en tiedä. Ainakin kyllä se on parempi, jos se on 32 nykyään, mutta en tiedä. Munhan oli siis tarkoitus ihan niin kuin joskus puoli vuotta sitten ajattelin, että mä rakennan sen valtavan pilven pienetä, jossa mä alan farmaamaan kilppiä. Tää on muuten siisti. Niin mä mietinkin, että mä en kuluttanut yhtään torcheja tuolla luolassa tässä yhden pistin, sit kun mä täysin, että mä en oo pistänyt niitä yhtään, mutta sitten ei siinä mitään ollutkaan, koska sitten kaikki olikin jo silleen, mutta täällä on näköjään tämmönen paikka. Tää mua kiinnostaa vähän käydä, tai katsoa, Okei, mä ajattelin siis aluksi, kun mä näin jotain tämmösiä, niin mä olin silleen, että tuleeko tähän joku linna, mutta ei, aivan se on tommonen. Tai no ehkä se muuttuu vielä, mutta ihan siisti. Ei nyt creepereitä, kiitos. Nyt meidän pitäisi miettiä, mitä me tehdään tälle meidän saarelle. Mä en oikein tiedä. Siis silloin, kun mä näin sen, mitä oli tapahtunut, mä olin silleen, mä en jaksa tehdä tälle mitään. Mutta ehkä meidän pitää, ja ehkä jätetään se tälleen, koska se on hauskaa, kun Slinkon saa joskus saaren kokonaan.
se kokonaan tyhjäksi, niin sitten me kaikkia pitää ostaa. Mutta noin. Vaan, mutta tota, joo, mulla on tilttiä varmaan tossa, joo. Me voitaisiin rakentaa sitten. Mutta tota, nukutaan varmaan nytte. Ja tota, katsotaan sitten, jos tota, voisi rakentaa vaikka sitä siltaa tai lisää tai jotain tämmöistä, koska meidän pitää saada yhdistettyä tämä meidän paikka ainakin sinne jonnekin muualle. Mutta tosiaan nyt kun meillä on timantteja, ahta, niin, no niin, niin tota, ehkä voidaan tehdä timanttihakku, koska meillä on kumminkin nyt sitä niin paljon, että siis timanttihakku ainakin tehdään. Noin. Jätäisikö Timo fullit? Tuohon menee 2. YK siihen menee. Sitten menee tuohon noin. Sitten tuolle. Meille jäisi 2 timanttia. Jos me tehtäisiin Timo nämä niinku tavarat. Mä en niinku näitä ajatellut ollenkaan tekeväni. Niin ainakaan niinku vielä. Sitten me ollaan saatu ironia näin paljon. Ai niin, mä löysin sieltä kaivoksesta jotain syystä sellaista niinku, joka oli jättänyt chesti ironia, mä olin silleen, mä vaan mua voi ottaa. Mutta tota, tehdään meille nyt oikeesti tämmöiset tavarat. Me edistetään todella hyvin tässä. Ja tota, yksi näin jo. Hyvä kun muistan nämä vielä. Ja tota, jo loput voidaan jättää tonne. Sitten meillä on timanttihakku. Säilytetään tuon. Mä luulen, että ei tehdä vielä enempää, mutta mä luulen, okei, meillä on vasta 13 leveli, ei tehdä mitään sen ihmeellisempää, semmoista mitään ihmeellistä. Mutta tota, joo, saatiin tosiaan Slinkonilta sitä luita, niin me voidaan nyt tehdä näitä, ja tota, 3 stackia saatiin, se varmaan riittää nyt ainakin hetkeksi. Mutta tota, joo, otetaan tästä kaikki gravelit ja hiekat ja kaikki, mitä meillä on. Niin tota, tehdään sitä white concrete tuossa. Niitä on 1.14, meidän pitää tehdä vielä tämmösiä näistä kaikista, mutta eipä siinä mitään. Ja nyt me saadaan tätä ja lisää. Ja tota, nyt meiltä loppuu graveli ilmeisesti, joo. Ymmärrän, mutta tota, joo, meillä on nyt asiat täydellisesti melkein, voisin sanoa, ja tota, niin, missä se oli meidän Squid-jutut, noin, inksäkit, tosta, sitten tehdään vähän tätä, tota, miten musta tuntuu, että mä tein nyt jotain väärin, ei kun en mä tehnytkään, ei mitään, show all. Niin meillä ei ole graveli enää. Tota, ei voida tehdä sitten enempää vielä. Mutta tota, muuten meillä riittää tavaroita. Voisin käydä katsoa vielä, onko tuolla Slinkonilla soraa myynnissä, koska se olisi semmoinen yksi juttu. Mutta en usko jotenkin. No niin, nyt me ollaan taas täällä meidän talollamme. Ja tota, tosiaan mä hoidin tota, meille hieman tätä, mä en jaksanut kaikkea, mutta tota, mä ajattelin sitten silleen, että kun tähän saa silleen, että katavan vesien päin, niin koko seinä menee. Niin tota, en sitten tehnyt silleen ihan kaikkea vielä, mutta tota, joo, eli mä ajattelin, että aletaan nyt kasaamaan tätä taloa. Ja tota, me tarvitaan nyt vähän niinku kehikkoja, eli tota, mä luulen, että otetaan vaan dirtejä tai tämmöistä, koska meillä ei ole vielä mitään sellaista kallista. Mutta tota, joo, eli meillä on tommoset. Toi voidaan viedä tuonne sisälle. Mä otin sen mukaan, koska kun mä hain tota, vähän suoraan sieltä meidän yksityiseltä mainossaarelta, niin sitten silleen. Ja tosiaan mä pistin tähän vähän tämmöistä jo valmiiksi. Mutta tota, ei mitään ihmeellistä vielä. Eli joo, mun idea olisi siis, eli tästä menee sellainen pylväs. Ja sitten tähän päälle tulee sen juttu, niin tota, joo, oikeastaan tämä on pohomma. Tästä vaan tiputetaan, tämän voisi rakentaa nopeastikin tolleen, mutta tota, niin, pistetään sen siihen. Sitten viedään täältä tämmönen tähän, sitten tästä se lähtee taas ylös. Ja tota, nyt se tulee vähän hankalaa. Olisikohan, että ehkä vielä yksi tämmönen, niin tota, jos se menisi tän päältä,
Mitä se on neljä? Niin neljä tuossa. Joo, eli tästä rakennetaan tämmönen, niin se menee tämän päältä vielä. Ja tänne, tähän saakka. Eli johonkin noin. Niin nyt pistetään tämä tähän ja tiputetaan vaan vettä tähän päälle, niin se on aika lailla hoidettu. Elikäs, joo. Aina, kun mä olin mainemassa, niin vesi pelasti mut siltä, että mä olisin tippunut laavaan, joten oikeasti muistakaa pitää vettä mukana aina, ne kun pelaatte Minecraftia, ja etenkin kun olette mainaamassa. Vesi on pelin yksi tärkeimmistä asioista olla mukana. Voisiko hän laskeutua tästä? Mä en tiedä, että tää tieni kestää tuon. Okei, no se on hyvä asia. No niin, ja pistetään sitten vähän valoa tähän pihalle. Ja tosiaan, sit voidaan purkaa toi. Mä ajattelin, että tää on kyllä hieno, mutta kyllä tästä tulee hieno. Todella, todella hieno tulee. No niin, nyt me ollaan saatu täältä sisältä tää silleen niinku vielä yhden korkeammaksi. Seuraavaksi meidän pitäisi varmaan alkaa tekemään tätä niinku vielä ylempää osaa. Mutta joo, eli varmaan mennään tänne ylös. Niin. Tähän voisi pitää ehkä tän niinku seinän, että se menee tänne päin, mutta no en tiedä. Se voisi olla periaatteessa kiva, mutta ehkä sittenkään ei, koska meillä on todella vähän vielä tätä betonia. Mutta se, mitä me voitaisiin tehdä, niin olisi ehkä, että vedettäisiin niinku edes kolme tänne suuntaan. Ja sitten sen jälkeen vaikka niinku pistetään valkoista siihen. Mutta tästä, hetkonen, niin tuosta, ja sitten vaan nää tästä ylös. No niin. Ja sitten sen jälkeen poistetaan se kohta siitä. Ja joo, eli nyt tää menee todella hyvin taas. Tässäkin jaksossa me ollaan saatu niin paljon aikaa, että ollaan rikastuttu 11 timanttia tässä jaksossa. Mä en halus pistää suhteen tuolta alhaalta rikkoa vahingossa, mutta nyt näköjään siellä meni jotain jo. Mutta joo, elikkä, tässä on vielä kohta, tosta varmaan, joo, no niin. Nyt saatiin sekin hoidettua, ja sen jälkeen mä ajattelin, että tästä voitaisiin purkaa ehkä tää seinä, ja sit tähän voisi pistää sitä valkosta. Mutta ehkä, tää voitaisiin ainakin purkaa tästä, se ei kuulu siihen ollenkaan. Mutta niin, se valkoinen voisi olla tänne taas hyvä sitten. No niin, näköjään täällä nyt alkaa tulla yön vaihe. Pistin kuvauksen puiskin päälle takas, koska mun kuvausohjelma ei tykkää siitä, että mä pidän sitä puoli tuntia pystyy petä päällä. Ei niin oti, on se ekakin jakso. What? Mitäs ihmettä, mä en lentänyt täällä. Flying is not in a blue server, selvä. Mutta joo, en tiedä mitä siinä tapahtui. Mä en ole ajatellut sitten, jos joku miettii, että tässä olisi kiva olla ikkuna, niin mä en ehkä ajatellut, mutta tänne mä pistän kysymyksen, haluatteko tähän ikkunan vai ettekö? Ja nyt me voitaisiin vähän tavaroita siirtää eri paikkaan. Varmaan muutama kerta menee vielä. Joo. Pari tämmöistä kukkaa. Voitais pistää niitä jonnekin vaan tällä pihalla. Se on siisti. Vaatettavat nimi on tärkeitä. Sitten heitetään taas tänne ihan sikana tavaraa. Ratchikin. Tän oikeastaan nää, tää oikein on sen, jota mä ei ehkä tarvita sinne. Sen jälkeen noin tonne. Niin mä en tiedä.
tänne voisin periaatteessa paistaa tuolla. Tuolla me voidaan syödä. Eikä me saada tästä ruokamerkitystä, että ei. Eikö toi nälkä? Onks hunger? Joo. Mun muuten englanniksi tää näköjään. Mutta ei siinä mitään. Pitetään nää tavarat tuohon nopeasti. No niin, ja nyt meillä on asiat hyvin. Pitäisikö meidän pistää se tänne se niin dirtti takas. Me haetaan tuolta dirtti periaatteessa, tai koska meillä aina ei ole silk touchia, niin meidän pitää varmaan viedä se tuolta. Näin, nyt tulee tälle käyttöön. Voidaan kuljettaa se meidän dirtti niin kuin tämän reunaa pitkin. Ja niin kuin tästä. Ja pikkuhiljaa tämä sitten kasvaa tonne takas. Ja joo. Ei tämä kyllä mikään tehokas tapa, mutta meillä ei ole varaa ostaa nyt, tai me tänä oikeastaan meillä olisi varaa ostaa slinkynällä, mutta en mä ala ostaa. Se on hyvä juttu, mä en tuhlaa mun juttuja vielä mihinkään. Ja joo, nyt se periaatteessa menee tänne ja sille, eli nyt on mahdollisuus, että se sitten tulee tuolla meidän talon näköjään, tulee vähän näkyvin siellä. Mutta ehkä se ei haittaa ainakaan vielä. Joo, sitten meidän pitäisi rakentaa varmaan sitä seuraavaa kerrosta. Voitaisiin ottaa tästä nyt vähän taas valkoista ja tämmöistä. Tätä me ei varmaan tarvittu enää mihinkään. Ja näitä me tarvitaan. Näitä tarvitaan todella paljon. Ja tämän voisi tehdä jotkut portaat tuonne ylös. Mä en tiedä vielä mihin me tehdään. Katsokaa kommenteissa, minkälaiset portaat me tehdään. Katsokaa ihmeessä. Niin joo, koska mä en ole varma, mikä olisi ehkä paras. Mutta niin tästä varmaan. Ja tänään tää dirtti tähän, niin siinä näyttää siitä, että se on ensin niinku maan sisällä se mun talo. Ja silleen. Niin. Ehkä niitä pitää poistaa joka tapauksessa, niin poistetaan se siitä. Ei, tää on mustikkaa. Mä en edes tajunnut, niin kuin, että... Joo. Mä en muista myös, mitä mä etin. On sillä, eihän noin ole se, mitä mä etin. Näkyykö meidän taloa muuten? Näkyyhän se tuolla. Onpa se hieno kyllä. Joo, on hieno. Tekee vaan mieli katsoa sitä. Tää on kiva tää Optifine. Kello pitää katsoa sitä koko ajan, koska en tiedä mikä mun pitää lopettaa tänne. No niin, ja nyt me ollaan tässä taas. Sitten pistetään varmaan hiekkaa uuniin. Eli täältä ei meillä ollut sitä, jo ei ollut. Pitäisi pistää ehkä vähän enemmän. Otetaan joku stekki täältä. Tän oikeastaan ei me tarvita sitä, kun ton verran. Mutta eikä me tarvitaan varmaan jotain, millä me poltetaan sitä. Niin meillähän on tämmösiä keppitukkeja. Otetaan toi tuohon ja sitten näitä vähän voidaan heittää pois, niitä ei tarvita. Sitten, odotetaan tässä, kun saadaan, onko se nyt niinku sen paneeliin tahteen, joo. Ja oikeastaan me tarvitaan paljon enemmän vielä. Okei, siinä tapahtuu tämä. Mutta tosiaan meidän pitää ikä saada 8 semmoista, kun haluaa näin värjättyä lasen, niin mikä ei mene sillä täydellisesti tasan heiritsevää. Mutta voitaisiin miettiä tässä nyt vähän.
miten me tehdään tämä. No, voitaisiinpa poistaa tämä katto yksinkertaisesti tästä aluksi. Tai tämä. Ja mä en tiedä, halutaanko mitään isoa huonetta tähän ylös. Tai sen sitä niin pitkää kuin mikä tuolla on. Periaatteessa tämän jo huone, jos me poistettaisiin vielä tämä ja pistettäisiin siihen, niin kuin se voisi, niin se voisi olla jo ihan mukava. Mutta en tiedä. Katsotaan nyt. Joo, ja näköjään täällä on vielä tämä. Mä en huomannutkaan. Ups. Ei siinä noin pitänyt käydä. Toi tosta. Sitten nämä. Mä en oikeasti edes huomannut. Tuolla on tolle. Hetkinen, missä mun ämpäri on? Ämpäri. Ei. Mä oon kadottanut mun ämpäri. No, sinne pitää tehdä varmaan uusi. Ellei se ole sen tarpeen. Ei. En mä halua tehdä uusi ämpäri. Mä vasta ostin nää aironitkin, niin ei tekisi mieli tuhlata niitä heti. Mutta tosiaan heitetään nyt vähän noita tuonne. Mitä me tehtiin tällä, mitä me haluttiin. No nyt ainakin. Miksi mä en muista, mitä me haluttiin tästä? No, ihan sama, pistetään sen tänne. Ja sille, ai niin, nyt mä muistan, me tarvittiin sitä oikein väristä juttua. Me tarvitaan kyllä tätäkin sitten sitä varten, että me saadaan se oikea seos. No niin, ja itse asiassa me saadaan se, eli tätä tarvitaan. Ei, ne noin valkoista, me halutaan tommoset tummempaa. Joo, ja nyt me saadaan sitten semmoista oikein väristä lasia. Onko se tää? Joo, tää se on. Ja tätä vaan niin paljon kuin saa. Ja oikeastaan me saadaan vaan 8. No, selvä. Ja sitten tehdään tästä lasipaneeleja. Ja näitä me saadaan 16. Se on ihan suht kiva määrä jo. Ei me tulla varmaan tarvitse tätäkään niin pitkään aikaa vielä oikeasti. Ärsyttävä. Voitais oikein nää kyllä täältä. Mä luulen, että me tehdään just joku tämmönen moderni talo tai rakennelma myöhemminkin. En vaan tiedä minne, mutta joo. Mutta mä luulen, että tää video alkaisi olla tässä nyt pikkuhiljaa. Rakennetaan tästä nyt vielä nopeasti. Tämä ja no niin. Mutta eiköhän tää riitä tälle videolle. Se on Kuutiprojektiens ja moikka!